Osku tuli salille ensimmäisen kerran, se oli syys-lokakuuta 2016. Kyllä se oli semmoinen valottava, kun mä näin sen energia kaikki, se, kun se ilme ja kaikki, että ne silmät loisti ja kun se näki mut ja ties, että mitä tulemaan pitää. Oli ehkä semmoinen, että ei osannut itse ajatella ollenkaan, että mitä hän voisi harrastaa. Hän sitten itse ajatteli, että nyrkkeily on se juttu. Mistä mä olin tosi yllättynyt, että vau, että onko se mahdollista. Kaikista palkitsevinta on nähdä, että henkilö, joka ei ole tottunut harrastamaan liikuntaa, löytää sen oman tavan liikkua ja kuinka hän saa siitä ihan selkeästi elämän iloa. Ja silloin myös tulee semmoinen fiilis, että me tehdään oikeasti merkittävää työtä.